Hyvää alkanutta vuotta. Olen Joana Koskinen, ammattiyhdistys Nousun puheenjohtaja. Ja mä oon Anna Koivimäki, Nousun varapuheenjohtaja. Hyvää alkanutta vuotta myös minunkin puolestani. Nousun tehtävänä on edistää ja kehittää jäsenten edunvalvontaa ja palkkauksellisia etuja. Tähän liittyen rahoitusalan työehtosopimusneuvottelut ovat alkaneet. Neuvotteluiden edistymisestä ja muista ajankohtaisista asioista voit lukea lisää Ammattiliitto Proon ja Nousun somessa sekä uutiskirjeiden kautta. Mitä sä, Anna, odotat tältä vuodelta? Mä odotan tältä vuodelta yhteisöllisyyttä. Meillä on tavoitteena luoda toimintaa, joka voimauttaa meitä kaikkia. Yhdessä olemme Nousu. Tervetuloa tälle matkalle. Tehdään tästä vuodesta paras mahdollinen. Huomasithan, että uutiskirjeessä sinulla on mahdollisuus kertoa meille, mitä etuja ja minkälaisia tapahtumia toivot meidän järjestävän tänä vuonna. Huomaa myös hyödyntää Proon laaja jäsenkoulutustarjoama. Kiitos, että olet jäsen. Nähdään Nousun tilaisuuksissa.